mä oon ajatellut, että okei, että nyt kun mä pyydän asiakkaalta tämän verran tässä rahaa, niin mun pitää antaa sinne mahdollisimman paljon kaikkea tietoa, jotta se asiakas saa rahoilleen vastinetta, vaikka se todellinen rahoille vastinetta tulisi siitä, että hän saa todellakin sen lopputuloksen. Ja silloin sä mietit sitä enemmänkin siitä näkökulmasta, että mikä on minimaalinen määrä sitä tietoa, jotta hän pääsee tekemään, jotta hän saa sen lopputuloksen. Eli kaikki keskittyy siihen toimintaan.